No niin, kaikki hereisiin. Noniin. F1. 2 vitu jääpäätä. Jaha, Tinsak ja Ode. Pause. Tästä tulee kyllä. Voisiko ne pistää eri puolella? Sit vaan restarttia. Ai saatana. Oisko tuon Tinsak ja Ode kuitenkin pistää Pause. eri puolella? No, näin mennään. Ai saatana. No niin, sit jos mä jään sulle samaan puolelle. Niin me nähdään tosta No, mennään. vedetään niin kauan. Hei, painakaa F1. F1. Vauhti. Se näkyy tossa niinku sivukulmastakin. Ja 1. Yksi. F1. Onko nyt paneella? Aika. Onko se sama puolella nyt se? Jos mä ja vaikkapa Voiko se vaihtaa tiimiä? Arnoldi vaihtaa paikkoja. Joo. Puhukaa se nyt Teamspeak, kun ei kuulu muuten mitään. Eli Arnoldi... Joo. Arnoldi tonne noin. Mä en pysty En vaihtamaan. mä kuule Antti, mitä sä puhut. Mä en pysty. Arnoldi vaihtais tonne... Tuus TS. Ei kuulu vieläkään. Mä puhun teessä. Meillä on oma channel. Ai vittu. Ei, mä en pysty vaihtamaan tiimiä, et muuten hyvä. Niin otetaan niin, että nää tiimit, mut mä ja Miksu vaihtaa paikkoja. Mä kuulen saa. Se on uimasti eroissa. Miksi tää tehdä periskooppilähetys, Ani, vaan kuvataan vaihtakaa se. jollain videokameraa? M ja katsele. Vanha-aikasta. Mitä? Vaihda sit tiimiin. Moro. Moro. Joku vanha-aikainen itse, niin täytyy Spectate, käydä no niin. vanha-aikaisia. Vaihda No niin, tonne Miksu. Tenoille nyt. CT. Eiku CT. Mä en pysty. Voit sä nyt kun mä... Pystyt. Noin. Moro. Moro. Tarvitsetko kuulokkeet? No en mä nyt periaatteessa täällä oli Jussilla oli, mutta kun mä löin vähän kiinni, niin nyt ei toimi enää toinen kuulokaan ollenkaan. Ei mikään. Niissä oli joku oma äänikortti ja Nyt mä en pysty liittyä sinne, mitä helvettiä. se teki jotain. Niin, nykyään tuppaa olemaan. Pitää pistää yksi ressu väliin. Joo. Onko tää nyt Eikö se? painaa- Tai sitten ero? Aina M. Joo. Ei pysty, se pitää restarttaa. Ilta. Siltä mulla on yhden pojan kalenteri. Restarttaa. Niin, mut kun se on... No niin, restartista. Sillä on vasta seuraava kierrosella. Kaikki omasti. Eiku pitää restarttia. Kyllä ne ressut voi pistää sitten uudelleen, ei tarvitse Näitä pysäyttää tätä. tekemään pressua. Noin. No niin. Sitten vielä kerran ressu. Ei tarvitse. Ei voi olla kaikki Teamspeakit. Ja sit Big kuntoon. Terot Teroille. Tero jopa 3, 4. Akseli, Mikko, Veikkonen, minä. Kiitos vielä. Yksi puuttuu. Veikkonen, Akseli, MC. Ja Mikä pystyy sen kunnan? No niin, sit ressut ja peli käyntiin ja pause pois. Nyt Gorvi! Komien grappa. Tero täällä. Joo. Lähdön clear, lähdön Hei, puhumaan mekin. Ready. Akseli, you know what. Tere. Tässä on pause vielä. We will make them cry! Selkäni kameran läpi. Pelotiin loppuun pelaa. Yes. Roger that. Veikkonen on Relin jo. Ei vittu! Ovella, mut siellä on alttari on heikko. Alttari on heikko, yksi on ovella. Ovella nyt. Sortti ääni. Yksi tää. Alttarilla lovi ja sit ovella on Heikki. Yksi sortti. Ei saamari. Otais päässyt ryssimään se.
Keskiovilta pääsi läpi. Yksi on keskellä. Keskellä on vielä yksi. Kattokaa saittia. Jääkää te tänne, niin mä menen saittia. Sonni, onks kukaan nähnyt? Se oli Sonatella. Koko hattaja. Mitään.